Tere, minä olen Hannu Uronen, Uronen Precision relvabrändin asuttaja. Mä olen ka IPS ja SRA laskur. Näitän teille, kuitas Glock pystyn lahti tehdä tavaperäisen puhastamisen jaoksi. Ensimmäiseksi vaattamme, että relvo on kinlasti ohuttu ja teemme tyhilasu. Järkmiseksi tömpäämme kelkku takapuolelle, umpes 5 mm, ja vajuttamme alla kelkulukku molemmalla puolella relva. Siis kelk tulee relvakyljestär. Järkmiseksi töstämme taantuvetrumehanismi takumisesta otsasta ylös ja taantuvetru tulee kelkukyljestär. Viimaiseksi töstämme kestäauku kautu rauva vintrauva takumisen otsa ylös niin, että saamme vintrauva töstää kelkus sestär. Nyt panemme relva takaisin kokku. Ensimmäiseksi panemme kelku sisse vintrauva, vaattamme, että vintrauva ots tulee tämä oma aukusta väliin. Ja siis tömpämme vintrauva takapuolelle niin, että se lukkustuu kelkuun. Järkmiseksi panemme taantuvetrumehanismi niin, että se lukkustuu rauvaan. Panemme kelku raami pealle ja vaattamme, että relvi työttää.